ensimmäisenä, toisena 3-2 Team PM Foorumi. Kolmantena vaihtoon tulee 21 Kumiankkaa. Ei vaan Suzuki Mafia ja 17 Kumiankkaa esiperäistä. Röpöttää. Otteista voi päätellä, että nuo Jyväskylän miehet on enduroja. Nyt on tiukkaa. Ja Jyväskylä tulee ulkokautta. Hevosissa sanottaisiin, että kuoleman paikalla, mutta tieto tulee ohi ja viimeinen vaihto tulee olemaan hyvin tasaväkinen. Jyväskylä 32. Edellä toisena yhtä aikaa vaihtaa 27. Puikoissa Tero Jaatinen uudelleen. Periaatteessahan näissä ajetaan kolmimiehisiä joukkueja, mutta jos jostain syystä, jos on joku toinen heistä ajaa sitten ensimmäisen ja viimeisen osuuden, niin että vaihtoja tulee kuitenkin yhtä paljon. Kolmantena vaihtaa 21 Suzuki Mafia Haminasta ja Kumiankat siinä heti perässä numero 17. Jäi tienvarteen. Ja lippu heiluu ja A-finaali selvittää paikkansa Team PM Foorumi, PV Foorumi Jyväskylästä. Pippiksen käsin laski ja silloin mentiin. Joukkueet ovat viivalla viritettyjen C-finaali. Sinne mentiin. Ja sinne mentiin B-finaali. Kopikkomäki. Siellä varvatuksi tai ei. No niin, veljet. Sinne lähti 3-2 Team PV Foorumi, joka pärjäsi hyvin tuolla omissa alkuerissa, mutta nyt tekniikka petti, mutta onhan tossa 6 kierrosta aikaa paikata.
on kyllä semmosia jätkiä, että nää jää oottelemaan. Oksa vetelee kärjessä ja aivan takana Hermosaha. Ja ei voi sanoa, että olisi kauas jäänyt myöskään tuo kahdeksikko. Team Tunklas, joka menee ohi. Sisälle. No jo ahtaita paikkoja. Voi että on ahtaita paikkoja. PV Formi täältä takamatkalla, mutta kuitenkin mukana. Ja taas rinnakkain. Ja hiekka lentää. Tuolla on mahdollisuus päästä nurin. Ei siellä edes näe mitään. Jälkeen on siirtynyt kahdeksikko Team Tunklas. Vaihtaa ensimmäisenä, toisena vaihtaa Hermosaha 16. Sitten kakkonen hyytyy hieman tulee tossa, vaihtaa kolmantena. Ja sitten näyttää, että tuo 3-2 siirtyy, mutta ei taas käy. Viisikiertos varmaan rupeaa menemään, mutta kannattaa vetää loppuun saakka. 3 parasta saa palkinnon ja olette nytkin 4. Kahdeksikko Team Tunklas tulee ekana kolmantena vokalista kiinni. Neljäntenä kaukaiset vieraat Team PV Formi Jyväskylästä numero 32. Johtojoukkueelle viimeinen vaihto kahdeksikko Team Tunklas Hamina. Toisena perään Hermosaha. 72 SMK Racing Hamina. Ja kierroksella varvaamista vastaan taistelee se 32 Team PV Formi. Kaukaa Jyväskylästä. Kulkee silloin kun kulkee. Vaihtaa viimeisen kerran. Ja nämä herrat lähtevät viimeiselle kierrokselle ja johdossa on joukkue numero 12. Hermosaha, joka meni näiden kahden joukkueen kesken ratkaistaan ja Hermosaha taas rinnalla kierroksella ohitettava sinistä lippua, nyt sinistä lippua, älä sotke toisten peliä. Hermosaha kärjessä, kierroksella ohitettava sotkemassa. Pääseekö alta pois? Ehtii. Kärjessä maaliin tuli kahdeksikko Team Tunklas, toisena 16 Hermosaha. Kolmanneksi ja vokaaleille SMK Racing Hamina. Ja neljänneksi jäi tässä A-finaalissa Team PV Formi Jyväskylästä. Hyvät naiset ja herrat, tämä kilpailu on päättynyt, mutta tämä tilaisuus ei ole päättynyt. Siirrymme tuonne paloauton luokse, jossa tapahtuu palkintojen jako ja jossa tapahtuu myöskin teidän toivottavasti runsaasti ostamienne arpojen arvonta ja loistavien palkintojen luovuttaminen. Siis ei mitään kiirettä kotiin.